MindClubin ja vastaavan tyyliset kokoontumiset on hirveän tärkeitä. MindClub tuntuu oikein hyvältä ja mielenkiintoiselta verkostoitumistapahtumalta ja ehdottomasti kannattaa lähteä tänne. Kyllä se business aina tehdään face to face loppupeleissä. Mulla on täällä mukana sarjayrittäjä Taneli Tikka tänään. Taneli, mitä tekee sarjayrittäjä? Sarjayrittäjä on tosiaan termi, mikä on syntynyt tuolta Piilaakson suunnalta ja kuvaa henkilöä, mikä rakentaa yrityksiä sarjan tai rinnassa. Ja perustaa käytännössä useimmiten sitten aina uusia, kun edelliset on hoidettu johonkin lopulliseen tilaan saakka tai sitten se yritystoiminta on niin monimuotoista, että on semmoinen yritysrypäs, mitä tavallaan yrittää niitä kaikkia jossain määrin vastuullisena yrittäjänä. Startup-yrityksiä, eli ihan uusia yrityksiä. Miten kuvailisit startup-yritysten roolia Suomessa tänään? Tuolla on tullut hirveän paljon dataa viime aikoinakin tässä talouskriisissä niin esille siitä, että startup-yritykset tai pienet kasvuyritykset on nimenomaan niitä, millä on suurin työllistävä vaikutus. Niillä on eniten positiivista vaikutusta kansantalouteen monella tapaa, ja niiden tekemiset heiluttaa tätä maata enemmän kuin suuryhtiöiden tekemiset. Ne on todella, todella tärkeä asia kaikilla tavoilla suomalaiselle yhteiskunnalle. Moni startup tähtää heti ulkomaille. Voiko sanoa, onko määrättyä kansainvälistymistrategioita näillä startupeilla tänään? Suomesta on tosiaan vähän pakkokin tähdätä ulkomaille, koska kotimarkkina on niin olemattoman pieni, että täällä ei juuri pärjää. Ja se sitten luo monelle kasvuyritykselle semmoisen sisäisen pakon saman tien lähteä rajojen ulkopuolelle. Ja sinne yleensä lähdetään Suomesta niin vahva tuote ja vahva tekniikka edellä. Mutta se, missä jäädään sitten jälkeen usein, niin on tällaisessa, mitä ruotsalaiset ehkä välillä osaa paremmin, että kerrotaan hyviä markkinointitarinoita, hoidetaan myynti paremmin, tehdään kaikki se muu kuin tekniikkaan liittyvä tuotteistus todella hyvin. Ja siinä suomalaisten pitäisi jonkun verran kirjaa ja löytää uusia eväitä ja uutta luovuutta, että miten saada se asia kuntoon ja sillä tavalla nostaa menekkiä maailmanlaajuisesti. Aivan. Mitä mieltä olet MindClub-tilaisuudesta? MindClub ja vastaavan tyyliset kokoontumiset on hirveän tärkeitä sille, että meillä on tämmöinen elinvoimainen yhteistyöverkosto ja yritykset pääsee jakamaan esimerkiksi parhaiksi havaittuja toimintatapoja, pääsee jakamaan kontakteja, pääsee keskustelemaan tärkeistä asioista. Ja nämä on ihan siis elintärkeitä tilaisuuksia ja niitä voisi olla vielä lisää ja enemmänkin.